Meillä kaikilla on asioita mielen päällä ja joskus niitä on niin paljon, että se taakka käy vähän raskaaksi ja silloin tarvii joskus kantoapua. Ja silloin kannattaa keskustella jonkun kanssa. Walk-in terapia on ilmaista matalan kynnyksen keskusteluapua 16-29-vuotiaille nuorille ja nuorille aikuisille mielen hyvinvoinnin tueksi. Mikään juttu, mistä haluat puhua, ei ole liian pieni tai suuri. Kävele sisään, walk in, tervetuloa.